Vitun keilo. Vittu sä oot silmät auki. Vitun pellee. Se poiksi, otetaan siellä. Vittu se kentää. Tuomarikin on niinku ihminen siinä missä muutkin. Homma on aika paksunahkaisen hommaa, jos sitä tekee paljon. Kyllähän sitä välillä tulee rapaa ihan kunnolla, riippumatta siitä vihellät sä suuntaan tai toiseen. Netissä kirjoittelu tai joku, niin se on niinku tuomarille vihoviimeisin homma, että menet lukemaan mitään. Kun se on sellaista oikein aggressiivista ja pahimmillaan henkilökohtaisuuksiin menemistä ja varsinkin arki-iltaisin kun on pelejä, niin kyllä ne saattaa hyvinkin jäädä vähän mietityttää. On tämä myös semmoinen tehtävä, missä pitää ne hiekkalaatikon rajat laittaa ja hyvä tuomari mun mielestä pystyy myöntämään myös virheensä, että voi sanoa, että sori mä en ole ihan varma, mä näin sen näin ja nyt mennään näin ja sitten seuraava tilanne. Kyllä sieltä varmaan jotain adrepiikkejä, mitä silloin pelistä saa, kun on se oikein hyvä kiihkeä peli, mikä kuitenkin pysyy hanskassa ja itsekin on siinä mukana hyvin, niin siitä tulee hyvä fiilis. Kyllä aika usein käy pelaajat, valmentajat kiittämässä ja kyllä joskus vanhemmatkin sanoo, että kiitos, oli hyvä dumari.